Saara, rauha Saara! Pitäkö täällä meille! Morjesta, morjesta. Morjesta, morjesta. Paina Tilda! Paina Tilda vielä! Niin, me antaa saada. Emma Laurille. Eli, menee vaan. Yeah, yeah, yeah.
tulema. Emmi, nosta vähän. Emmi vasemmalle. Se oli toisen aikaan.
Ilta on turhaa! Ilta! Osta vähän ylemmä! Osta ylemmä! Rauha! Come on!
Thank you.
Yeah.